Meidän tämän päivän evankeliumiteksti, jota voidaan nousta seisten kuulemaan nyt, niin on tuolta Johanneksen evankeliumin 13. luvusta. Ja tässä on semmoinen tilanne, että Jeesus on aloittamassa pääsiäisateriaa opetuslastensa kanssa. Ja hän pesee opetuslasten jalat. Ja sen jälkeen hän sanoo nämä sanat. Eli Jeesus sanoo opetuslapsille tällä tavalla: minä annoin teille esimerkin, jota tekisitte saman, minkä minä tein teille. Totisesti, totisesti, ei palvelija ole herraansa suurempi, eikä lähettäjäänsä suurempi. Kun te tämän tiedätte ja myös toimitte sen mukaisesti, te olette autuaat. Minä en sano tätä teistä kaikista. Tiedän kyllä, ketkä olen valinnut. Tämän kirjoitusten sanan on käytävä toteen. Ystäväni, joka söi minun pöydässäni, on kääntynyt minua vastaan. Minä sanon tämän teille jo nyt, ennen kuin ennustus toteutuu, jotta sen toteutuessa uskoisitte, että minä olen se, joka olen. Totisesti, totisesti, joka ottaa vastaan sen, jonka minä lähetän, ottaa vastaan minut, ja joka ottaa vastaan minut, ottaa vastaan sen, joka on minut lähettänyt. Tämä on todella ote Jeesuksen jäähyväispuheesta, joka alkaa sieltä Johanneksen evankeliumin 13. luvusta ja jatkuu sinne 17. lukuun asti. Ja 17. luku on vielä sitä jäähyväispuhetta. Ja nämä Johanneksen evankeliumin 13-17. luvut on semmoisia, mitä mä oon lukenut satoja kertoja. Ja erityisesti kun mulla on semmoinen vaikea hetki elämässä, niin mä haluan lukea justiin näitä lukuja. Nämä on musta kaikkein lohduttavimmat luvut, mitä mä koen itse henkilökohtaisesti Raamatussa olevan. Ja suosittelen niin kuin oikein sillä ajatuksen kanssa rauhassa lukemaan näitä. Nämä on niin kuin ihmeellisiä sanoja, mitä Jeesus sanoo. Ja voidaan ajatella, kun Jeesus pitää jäähyväispuheen. Hän on lähdössä pois tästä maailmasta, niin hän haluaa sanoa kaikkein tärkeimmät asiat opetuslapsilleen nimenomaan jäähyväispuheessa. Tällä mä ajattelen tästä jäähyväispuheesta. Ennen kuin mennään syvemmälle tähän tämän päivän evankeliumin tekstiin, niin mä luen täältä luvun 13 alusta, kun tämä on sieltä 13 luvun loppupuolelta nämä teksti, niin luen luvun 13 alusta vielä 3 jaetta tähän pohjaksi. Jakeesta 1, jakeeseen 3. Pääsiäisjuhla oli jo tulossa, ja Jeesus tiesi, että oli tullut se hetki, jolloin hänen oli määrä siirtyä tästä maailmasta isän luo. Hän oli rakastanut omiaan, jotka olivat tässä maailmassa, ja hän osoitti heille täydellistä rakkautta loppuun asti. He olivat kokoontuneet aterialle, ja paholainen oli jo pannut Juudaksen, Simon Iskariotin pojan sydämeen ajatuksen, että tämä kavaltaisi Jeesuksen. Jeesus tiesi, että isä oli antanut kaiken hänen valtaansa, ja että hän oli tullut Jumalan luota ja oli nyt palaamassa hänen luokseen. Kun ajatellaan Jeesusta, hän oli tullut kirkkaudesta isän luota tänne maan päälle ja hän oli palaamassa isän luokse. Hän tiesi, että hän oli tullut kirkkaudesta ja että hän oli palaamassa isän luokse. Ja hän tiesi, että hänellä oli kaikki valta. Hän on maailmankaikkeuden kuningas, jolla on kaikki valta. Miten Jeesus toimii tässä tilanteessa? Hän pesee opetuslasten jalat. Opetuslasten jalat tarvitsivat todella pesua. Tämä ei ollut mikään semmoinen rituaalinen toiminto, vaan ne tarvitsivat todella pesua. Ja siellä ei ollut ketään palvelija, tämä oli yleensä siihen orjien tai tämmöisen alempiarvoisten palvelijoiden tehtävä. Ja Jeesus ottaa pesuvadin ison pyyhkeen ja käy pesemässä jokaisen opetuslapsen jalat. Ja tämä oli yksi monista tavoista, jolla Johannes sanoo, Jeesus osoitti täydellistä rakkautta loppuun asti. Täydellistä rakkautta loppuun asti. Sellainen Jumala meillä on. Ja Jeesus sanoo, että minä annoin teille esimerkin, jota tekisitte saman kuin minä tein teille. Eikä Jeesus haluaa tällä tavalla lähettää meidät maailmaan palvelemaan toisia ihmisiä. Jeesus opettaa siis sillä omalla käytännön esimerkillään, että sanoillaan, mikä on semmoinen elämän asenne, mikä meidän olisi hyvä ottaa. Ja se elämän asenne on toisten palveleminen. Kristuksen palveleminen ja toisten palveleminen.
Ja sitten hän kertoo, mitä seuraa tällaisesta elämänasenteesta. Hän sanoo, ei palvelija ole herransa suurempi eikä lähettiläs lähettäjänsä suurempi, kun te tämän tiedätte ja myös toimitte sen mukaisesti, te olette autuaat. Autuas voidaan kääntää sillä tavalla, että se voi olla niin kuin todella onnellinen tai siunattu, että sinun on erityinen siunaus sellaisessa elämäntavassa, mitä Jeesus osoittaa, koska meidät on luotu elämään tällaista elämää. Se on se Jumalan tarkoitus meidän elämällä. No, tämä luku 13 kertoo myös Juudaksesta, joka oli jo päättänyt pettää Jeesuksen. Ja tekstissä sanotaan, että paholainen oli jo pannut Juudaksen, Simon Iskariotin pojan, sydämeen ajatuksen, että tämä kavaltaisi Jeesuksen. Jeesus sanoo Juudaksesta, ystäväni, joka söi minun pöydässäni, on kääntynyt minua vastaan. Juudas ei ollut joku ulkopuolinen henkilö, vaan Jeesuksen läheinen mies. Ja Jeesus tietää tästä Juudaksen suunnitelmasta, mutta silti Jeesus pesee myös Juudaksen jalat. Ja Jeesus puhuttelee Juudasta loppuun asti ystävänään. Muistatte varmaan siellä, kun Jeesusta tullaan pidättämään, niin Juudas kavaltaa Jeesuksen suudelmalle ja Jeesus sanoo edelleen, ystäväni. Ja tämä osoittaa täydellistä rakkautta loppuun asti myös sellaisia kohtaan, jotka ovat kääntyneet vastaan Jeesusta. Tämä on sellainen tosi kaunis kuvaus Jumalan rakkaudesta. Ja edelleen kun luemme evankeliumin tekstejä, niin tiedämme, että kun Jeesus on lopulta ristillä, hän sanoo, että Isä, anna heille anteeksi, sillä he eivät tiedä, mitä he tekevät. Täydellistä rakkautta loppuun asti. Tällainen Jumala meillä on. Mutta miten meidän tulisi suhtautua Jeesuksen sanoihin, kun hän sanoo, että minä annoin teille esimerkin, jotta tekisitte saman, minkä minä tein teille. Totisesti, totisesti ei palvelija ole herransa suurempi eikä lähettiläs lähettäjänsä suurempi, kun te tämän tiedätte ja myös toimitte sen mukaisesti, te olette autuaat. Jeesus sanoi ensinnäkin, ei palvelija ole herransa suurempi. Samasta asiasta Jeesus on puhunut monta kertaa aikaisemminkin, Matteus 10:24. Ei opetuslapsi ole opettajaansa ylempi, eikä palvelija isäntäänsä. Tai Luukas 20:27. Kumpi on suurempi, se joka on aterialla, vai se joka palvelee häntä? Eikö se joka on aterialla? Mutta minä olen teidän keskellänne niin kuin se joka palvelee. Eikä Jeesus antaa meille mallin rakkaudesta ja Jeesus antaa meille mallin palvelemisesta. Ajatellaan, maailmankaikkeuden kuningas tulee alas kirkkaudesta palvelemaan. Jumalan valtakunta on toisten palvelemista. Ja tämä Jeesuksen malli palvella, niin se on upea tapa elää tätä elämää. Se on kaikkein paras mahdollinen tapa, millä me voidaan elää tätä elämää. Kun te tämän tiedätte ja myös toimitte sen mukaisesti, te olette autuaat, sanoo Jeesus. Eli tiedätte tämän. Nyt meistä kaikista, kaikki täällä, joka me ollaan koolla, me tiedetään tämä. Ja sitten tässä on vielä, toimitte tämän mukaisesti. Te olette autuaat. Tämä palveleminen ei ole mitään semmoista yksittäisiä tekoja. Et silloin me mennään pieleen, kun me mietitään yksittäisiä tekoja palvelemisena. Vaan tämä palveleminen on elämän asenne. Ja siihen elämän asenteeseen kuuluu semmoinen ajatus, että ei ole väliä, mitä teemme. Vaikka olisi jotain meidän mielestämme vähän arvoista, kunhan me teemme sen palvelemisen asenteella. Kolossalaiskirjeessä lukee, että mitä teettekin sanoin tai teoin, tehkää kaikki Herran Jeesuksen Kristuksen nimessä, kiittäen Isää Jumalaa hänen kauttaan. Ja tehkää kaikki, se kattaa niin kuin koko meidän elämänpiirin. Kaikki, mitä jos mä käyn vaikka juoksemassa ulkona, niin se on kaikki Isän Jumalan Herran Jeesuksen Kristuksen nimessä kiittäen Isää Jumalaa hänen kauttaan. Mä ajan autolla, sekin kuuluu siihen kaikki sanan alle. Eli mä tosiaan korostan sitä, että palvelemalla ensinnäkin, että meidät on luotu tällaista elämää varten. Tämä on se, mihin Jumala on meidät tarkoittanut. Ja
palvelemalla ihmisiä me palvelemme Kristusta. Ja edelleen kysymys ei ole yksittäisistä teoista, vaan elämän tavasta. Mutta jos me otetaan tuolta pihalta ihmisiä ja sanotaan, että pitää palvella, niin se ei onnistu. Tuollaisia ulkopuolisia ihmisiä, yksittäisiä ihmisiä, me otetaan tänne, sanotaan, nyt pitää palvella, se ei onnistu. Minkä takia se ei onnistu? Se ei onnistu, ihminen ei pysty suoraan palvelemaan tällä tavalla, koska meiltä puuttuu ne resurssit, mitä tarvitaan palvelemiseen. Esteitä palvelemiselle on esimerkiksi se, että me itse koemme olevamme jatkuvassa tarpeessa. Jos mä oon koko ajan tarpeessa, niin kuinka mä pystyisin palvelemaan toisia? Toinen este palvelemiselle on se, että koemme olevamme turvattomassa tilassa. Jos mä olen turvaton, niin mä tarvin apua siihen, enkä mä pysty palvelemaan toisia ihmisiä. Tai kolmas, mikä voi olla este palvelemiselle, on, että me emme ole itse täydellisen rakkauden ympäröiminä. Jos muistatte siinä evankeliumitekstissä, hän osoitti rakkautta, täydellistä rakkautta loppuun asti. Ja Jeesus kutsuu meitä nyt siihen rakkauteen, sen rakkauden ympäröimään niin kuin maailmaan, elämään siinä rakkaudessa. Ja sen kautta me pystytään palvelemaan toisia ihmisiä. Ja tässä me tullaan siihen, että mitä tämä evankeliumi Jeesuksesta, Kristuksesta oikein on. Jeesuksen pääsanoma oli, kun hän tuli maan päälle, kääntykää, Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Uskokaa evankeliumi. Evankeliumi tarkoittaa hyvää sanomaa. Ja uskokaa evankeliumi. Mikä tämä evankeliumi on? No se on se, että Jumalan valtakunta on tullut nyt lähelle. Ja se lähelle ei tarkoita, että se on joskus tulevaisuudessa, että se on joskus saavutettavissa, vaan Jeesus kutsui ihmisiä astumaan Jumalan valtakuntaan nyt. Ja silloin, kun ihminen astuu Jumalan valtakuntaan, hän saa ne resurssit käyttöönsä, mitä tarvitaan toisten ihmisten palvelemiseen. Hän tulee täydellisen rakkauden ympäröimäksi. Hän ei ole enää puutteessa. Ja tästä kuvaa tosi kauniisti, kuvaa psalmi 23. Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Ja siihen liittyy siihen Jumalan valtakuntaan astumiseen myös se, mistä me ollaan puhuttu täällä eilen puhuttiin koko päivä. Tämä turvattomuus ja pelko, ne väistyy, kun ihminen astuu sinne sisälle Jumalan valtakuntaan. Tämä ei ole mikään semmoinen simpsalapimjuttu, vaan tämä on semmoinen kasvuprosessi, missä ihminen saa kasvaa tässä rakkauden ympäröimässä valtakunnassa. Suurin uhka, tai Jumalan valtakunta ensinnäkin, eli Jeesuksen pääsanoma oli siis, että Jumalan valtakunta on tullut saataville. Ja jos me määritellään, mikä on Jumalan valtakunta, Jumalan valtakunta on Jumalan tahdon tapahtumisen alue. Jumalan valtakunta on Jumalan tahdon tapahtumisen alue. Ja tätä me rukoillaan Isä meidän rukouksessa. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi. Ja suurin uhka Jumalan valtakunnalle on meidän oma valtakunta. Meidän oman tahdon tapahtumisen alue. Ja että me pystyisimme palvelemaan ja saataisiin ne Jumalan valtakunnan resurssit käyttöömme, niin ensimmäinen askel on oman valtakunnan luovuttaminen Jumalalle. Otetaan se meidän oma valtakunta ja viedäänkin se sinne Jumalan valtakuntaan. Ja se on juuri se, mitä me rukoillaan Isä meidän rukouksessa. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi. Tätä samaa prosessia kuvataan myös toisella tavalla kristillisessä kielenkäytössä. Yksi tapa kuvata sitä on, että annetaan oma elämä kokonaan Jeesukselle. Jeesus, saat mun elämäni. Tämä on sitä, että me astutaan sinne Jumalan valtakuntaan. Ja yksi tapa sitä on kuvata on se, että me antaudutaan Jumalalle. Täydellinen antautuminen Jumalalle.
Ja mikä on vastoin tätä Jumalan valtakunnan tapaa? Sitä, että ihminen antautuu tai antaa elämänsä tai sanoo, että tapahtukoon sinun tahtosi. On tietenkin se, että ihminen sanoo, että tapahtukoon minun tahtoni. Tästä Frank Sinatra on tehnyt kuuluisan laulun I did it my way. Ja se on justiin vastoin tätä Jumalan valtakuntaa. Ja tämä on se pääsanoma, mitä Jeesus tuli sanoa, että Jumala on niin hyvä, hän ei pakota ketään ihmistä tulemaan sinne hänen valtakuntaansa, mutta hän tarjoaa avokätisesti jokaiselle ihmiselle pääsyn hänen valtakuntaansa. Ja silloin tämä Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Ja sitten käsin ihminen pystyy palvelemaan toisia ihmisiä. Vastakohta on, minä olen itse oma paimeneni. Mä vastaan itse omista asioista. Mä elän jatkuvassa puutteessa pelkojen ympäröimänä, koska mun täytyy itse hallita koko mun elämän piiri. Mutta tosiaan se, että me voisimme astua sinne Jumalan valtakuntaan, se vaatii sitä, että meidän oman valtakunnan tulee lakata olemasta. Eli sanotaan Jumalalle, ei minun tahtoni, vaan sinun. Ja tästä Jeesus puhuu lukemattomia kertoja, kun hän opettaa opetuslapsia. Hän sanoo, että jos vehnän jyvä ei putoa maahan ja kuole, se jää yksin. Ei se I did it my way -elämä ei johda mihinkään. Mutta taas vehnäjyvä, joka putoaa maahan, se tuottaa paljon hedelmää. Tai Jeesus sanoi, että joka haluaa pelastaa elämänsä, kadottaa sen. Mutta joka kadottaa elämänsä minun tähteni, pelastaakin sen, löytääkin sen todellisen elämän. Se on sitä just, että mä luovun siitä omasta elämästäni ja ei mun tahtoni, Isä, vaan sinun tahtos. Mä astun täysillä sinun valtakuntaan. Ja kun me eletään tämmöisellä niin kuin, no ensinnäkin tästä voi vielä sanoa, että niin kuin Jumala on riittävästi. Että silloin kun me astutaan sen Jumalan valtakuntaan, vaikka me menetettäisiin kaikki menisi meiltä, niin meillä jää aina Jeesus Kristus. Ja hän on riittävästi. Ja kun meillä on oma valtakunta, niin meidän on pakko kontrolloida kaikkia asioita, mutta kun meillä on Jumalan valtakunta, astutaan sinne, me voidaan päästää vapaaksi meidän kontrollin tarve ihmisistä, olosuhteista, itsestämme. Se on niin kuin hyvä tapa elää. Ja tosiaan kysymys ei ole tietyistä teoista, vaan se on niin kuin koko elämästä. Ja kun ihminen elää tämmöisellä asenteella, niin on valtavaa kokea Jumalan mielisuosio koko elämän ympärillä. Tietää, että kaikki on hyvin koko ajan. Vaikka mitä tapahtuisi. Mä itse ymmärsin tämän oman valtakunnan luovuttamisen Jumalalle oman lapseni haudalla. Koska se oli sellainen tilanne, mikä pysäytti mut täysin. Ajattelin, että mä oon koko elämäni elänyt välittämättä Jumalasta. Jumala on aina rakastanut mua. Ja silloin mä tein päätöksen, että mä haluan antaa koko elämäni Jumala sinun käyttöönsi, kaiken aikani, kaikki rahani, kaikki osaamisen. Ja se on ollut ylivoimaisesti paras päätös, mitä olen tehnyt elämäni aikana. Ja semmoinen, mikä on semmoinen kantava ajatus siinä elämässä on, että se on niin kuin Kristuksen, Paavali kirjoittaa, Kristuksen rakkaus vaatii meitä, jotka olemme tulleet tähän päätökseen. Yksi on kuollut kaikkien puolesta, siispä kaikki ovat kuolleet. Niin että ne, jotka elävät, eivät eläisi enää itselleen, vaan hänelle, joka on heidän puolestaan kuollut ja ylösnoussut. Se on huikea tapa elää tätä elämää. Mä kerron ihan lyhyen semmoisen storin tämmöisestä omasta kokemuksesta palvelemisesta. Usein mä ajatellaan, että on semmoisia mitättömiä tehtäviä ja tärkeitä tehtäviä, mutta Jumalan valtakunnassa asia ei ole sillä tavalla. Silloin kun tuli tämä pakolaisaalto Suomeen, niin mutkin hälytettiin paikalle. Meidän evankelis-luterilaisen kirkon pappi soitti mulle ja kysyi, että voisitko tulla Vellu auttaan tuonne vastaanottokeskukseen, kun siellä ei ole oikein henkilökuntaa. Ja mä menin sitten sinne auttaa ja
mä pesin siellä jotain vessoja ja mitä mä tein siellä, tämmöisiä pieniä asioita. Ja sitten lounastauolla siellä pöydässä istui semmoinen yksinäinen mies, joka oli noin 30-vuotias. Hän oli surun murtama. Mä näin, että hän oli mies, joka kärsi tosi paljon. Mä menin hänen viereensä istuun ja rupesin juttelemaan. Hän puhui englantia, hyvää englantia, ja pystyttiin sillä tavalla kommunikoimaan. Ja sitten hän rupesi kertomaan elämästään. Hän oli Afganistanista. Taliban oli kidnappannut hänen 5-vuotiaan poikansa ja pyytänyt pojasta lunnaita, $100,000. Hän oli saanut $70,000 kasaan. Taliban tappoi tämän lapsen ja uhkasi koko perheen henkeä, ja hän pakeni Eurooppaan, ja hänellä oli toivomussairaus sitten loppu. Hän oli vielä 2 elossa olevaa lasta ja vaimo. Hänellä oli toivomus saada heidät sitten perässä mukaan. Ja hän kertoi, että kun hän on tullut tänne vastaanottokeskukseen, täällä on hirveä hälinä koko ajan, hän ei saa nukuttua ollenkaan. Ja hän oli tavannut lääkäreitä täällä Suomessa, jotka olivat afganistanilaistaustaisia lääkäreitä vielä. Ja hän oli pyytänyt heiltä unilääkettä, mutta he eivät olleet kirjoittaneet. Mä sanoin, että se ei ole mikään ongelma, että hyppää auton kyytiin, että ajetaan apteekkiin ja haetaan saman tien sulle unilääkettä. Mä oon nimittäin lääkärikoulutukselta. Ja mentiin hänen kanssaan apteekkiin ja mä otin sieltä unilääkepaketin ja annoin sitten hänelle. Sitten mentiin teelle meille ja ruvettiin puhumaan uskon asioista. Ja hänestä tuli Jeesuksen seuraaja. Mä opetuslapseutin häntä sen vuoden aikana. Hänet kastettiin Suomessa. Tällä hetkellä hän elää Saksassa, johon hän on saanut perheensä, ja hänelle on syntynyt jo 1 poika lisää siihen perheeseen. Mutta tällä tavalla tämmöinen mitättömältä tuntuva teko, lähetkö Vellu auttaan, siellä vastaanottokeskuksessa tarvitaan siivousta, mitä tarvitaan, niin se sai aikaan tämmöisen tosi syvän, hyvän ystävyyden. Ja tämä on se, mihin mitä kutsutaan, tämmöiseen toisten palvelemiseen. Ja aina muistaa, kun me palvellaan toisia, me palvellaan Kristusta. Jeesuksen tapa elää toisten palvelijana oli paras ja on paras mahdollinen tapa elää elämäämme. Että tästä on kysymys Jumalan valtakunnasta. Tällöin me löydämme todellisen merkityksen meidän elämäämme. Jonain päivänä Jeesus palaa kaikessa kirkkaudessaan tänne maan päälle. Se on valtava asia, kun hän palaa tänne. Tämä maailman meno muuttuu, ja mä olen täysin vakuuttunut, että meistä jokainen haluaa kuulla häneltä sanat. Hyvin tehty, sinä hyvä ja uskollinen palvelija. Tervetuloa Herrasi ilojuhlaan. Aamen.